puun pielessä pihan puolella. Just joo. Mitäs aikaa se oli sitten? Niin se on just se syntymävuosi, milloin Jouko on syntynyt. Mm. Eli, 48. niin. Just joo. Mä menin 7. luokalle kouluun sit silloin syksyllä ja olin vuoden puistokoulussa ja sitten mä menin ammattioppilaitokseen. Ja sitten Joukoa hoitelit siinä sitten? Niin, sen kesän. No niin, just joo. No miten sitä ennen sitten, niin oliko se talvisodan jälkeen, kun sitten tuli semmoinen tilanne, että läksit sitten, tai jos nyt lähetettiin Ruotsiin sitten? Joo, tai ei mua kukaan lähettänyt. Joo. Vaan naapurin Parkkosen Annikin kanssa me saatiin kuulla, että Taulumäellä siellä pappilassa sinne voi mennä pyytämään, että pääsisi Ruotsiin. Joo. Ja me oltiin 6-vuotiaita. Ja me käveltiin sieltä Halssilasta asti sinne Taulumäelle ja siitä on aika monta kilometriä, 200 mentiin sinne ja sanottiin, että kun Ruotsiin pääsee, että päästäisikö mekin. Just. Ja niitä rupesi kauheasti naurattaa, kun me 2 pientä tytön tyllykkää sinne ilmestyttiin. Niin. Ja sanoi, että kyllä tulukepahan uudestaan, että pitää olla vanhemmat mukana. Niin. No mentiin touhulla kotiin ja selitettiin, että nyt pitää olla vanhemmat, että äiti lähes sinä ja Annikki meni kotiin, että äiti lähes sinä ja niinhän ne lähti sitten meidän kanssa ja niitä kyllä nauratti itteensäkin, että kun me käytiin siellä itse hoitelemassa näitä asioita ja Annikille luvattiin, että pääsee, mutta minua ei, koska meillä oli niin vähän lapsia kuin meillä joku Helena ja minä. Niin. Muistatko, että se vuosi ja mikä vuoden aika oli silloin? Sitä mä en muista, kun me käytiin kysymässä, mutta kesäaikaa se täytyy olla, koska meillä ei ollut paljon vaatteita päälle. Ja sitten oli jo syksy, kun mä olin Ruotsissa. Joo. Annikki sanoi virkailijoille, mutta kyllä teidän pitää päästää tuo Kerttukin mukaan, kun sen äitin jalka on kipeä. Just joo. No mitä Usko tuumasi siihen silloin? Vai oliko hän silloin tuolla hommissa? Se oli sotahommissa. Sotahommissa silloin, joo. Ei ollut paikan päälläkään. Niin. No mitäs Hanna? Niin me päästiin ja Hanna sitten suostui siihen kanssa ja äiti suostui siihen ja sitten mä muistan, kun me mentiin yöjunalla vielä ja kun lähdettiin, niin meille tuli sitten semmoinen känä tuon Parkkosen Annikin kanssa, kun Helena sanoi, että älä sä mene sinne varon vaan, että jää alapetille, kun viisasteli mulle. Että Annikin kanssa samaa, että jos joudut alapetille, niin se pissii sun niskaan. Ai jaa. Vai sillä? Ja toinen loukkaantui siitä niin kauheasti. No jännitti teitä kovasti se lähtö silloin sinne? No, toisaalta jännitti ja toisaalta ei. Oli vähän niin kuin seikkailuakin Niin. Mä oon aina ollut valmis vähän semmoiseen seikkailuhommaan. Ja päästiin samalle paikkakunnallekin sitten, mutta semmoinen muisto mulla on sieltä, kun me mentiin, meitä oli niin valtavan paljon, että me oli semmoisella laivassa, jossa mä en muista sitä laivaa, jolla me mentiin. Mistä se lähtikö se Turusta vai? Se lähti Turusta, me junalla mentiin Turkuun. Just joo. Se oli, yömatkustettiin ja aamulla oltiin siellä ja sitten mentiin laivaan. Ja meillä oli siellä ruumassa sitten tämmöiset rakennettu laudoista semmoiset petit ja siellä sitten yksi hoitaja pakotti mut syömään kukkakaalia ja mulla oli monta vuotta sen jälkeen semmoinen tuntuma, että minä en voi syödä, että se ei sovi mulle se kukkakaali, kun hän pakotti mut syömään. Ja mä tulin niin täyteen, että mä oksensin. Ja siitä jäi tämä ajatus, että Joo. Ja sitten me päästiin, kun tultiin sitten, meitä oltiin vastassa, muistelen Arvika oli se kaupunki, mutta ja siitä oli vielä sitten muutama 10 kilometriä sinne Klaavaan, jossa me oltiin. Ja me kumpikin päästiin maalaistaloon, mutta minusta Annikki pääsi vielä parempaan kuin minä. Niin, oliko ne kuitenkin lähekkäin sitten? Aika lähekkäin. Ja tapasitte sitten toisen? Tavattiin aina silloin täällä, mutta ei kovin usein. Just kun se Annikki loukkaantui, niin se ei ollut ollenkaan niin kuin innostunut pitämään yhteyttä sitten minuun. No niin, just joo. Ei, kun hän loukkaantui niin syvän juuria myöten. No minkälainen perhe sulla oli siellä, kun olit siellä? Mulla oli sellainen perhe, jossa oli 4 lasta. Ja ei kun 3 lasta, niin kuin 4 tuli sitten vasta sen jälkeen, kun mä olin pois lähtenyt. 3 lasta siellä oli. Niin ja vanhin oli jo sitten Eskilstuna:ssa opiskelemassa ja sitten oli tytär ja sitten Ulle, joka oli samaikäinen kuin minä. Just joo. Ja meillä oli sitten omat touhumme ja leikkimme ja
ja erään kerran me keksittiin semmoinen, että kun siellä oli se jo silloin niittokone, jossa oli näitä narulla köytettiin kiinni sitten kuhilaita. Me rakennettiin niistä majaa. Ja talon isäntä oli se meidän pappa, niin se oli melko lailla vihainen siitä hommasta, kun että ei tuommoista saa tehdä, että ne karisee. Just joo. Kaikkea semmoista vähän Oliko se niin kuin maatalo, että siellä oli eläimiä sitten? Siellä oli lehmiä ja mä tykkäsin olla siellä navetassa. Just joo, että se oli ja sitten opit ruotsia pikkuhiljaa puhumaan. Joo, ja niin paljon opin ruotsia puhumaan, että kun mä tulin Suomeen, niin minä en osannutkaan suomen kieltä. Mä olin 12 kuukautta vain. Niin just joo. Koulussa olin siellä ja olin erittäin hyvä oppilas kuulemaan tämän perheen isän, jossa olin, niin hänen siskonsa oli opettajana ja oli sillä luokalla, just alaluokalla, kun mä sinne menin kouluun. Ja opin lukemaankin äärettömän nopeasti. Just joo. Että oli niinku luokan parhaita lukijoita. Oliko se sun niinku ensimmäinen kouluvuote siellä? Joo, sä aloitit siellä. Pitänyt sitten mennä kouluun, niin, kun mä olisin täyttänyt sitten. Niin. Mä täytin siellä sitten keväällä 8 vuotta. Just joo. Ja kaikki se, mitä sillä koulussa, niin se oli aika kivaa minusta. Joo. Oliko siellä perheessä minkälaiset tavat sinänsä, että kova kuri tai jotain muuta? No ei kovaa kuri, ei siellä käytetty muuta kuin mä pelkäsin rottia iltasella ja mulle aina tuli sitten vessahätä justiin tai ulkohuonehätä just iltasella ja niin mä kävin aina kikertämässä sinne. Mä ajattelin, että ne ei tiedä sitä, kun niillä oli koirat, ne luulivat, että ne on niitä koiran jätöksiä siellä, mutta ne tunsikin minun jätöksiä. Niin minut pantiin iltasella aikaisin nukkumaan. Se oli se rangaistus siitä sitten. Just joo, joo. Ja joka sunnuntai mentiin kirkkoon ja perheen äiti aina puuteroi nenänsä ja sitten kun hän tuli alas sieltä, hän juoksi kiireesti ja meni sille samalle puuteripurkille ja pisti omankin nenän. Niin just joo. No se on tietysti ihan... mutta se aika tietysti kuluu siellä aika nopeasti, mutta siellä varmasti jää eli-iäksi paljon kivoja muistoja ja sitten jos puhutaan sitä paluusta sitten sieltä. En olisi lähtenyt. Niin et millään. En olisi lähtenyt pois. Niin. No kirjoittiko Hanna mummo sulle kirjata tai siinä? Kirjoitti siellä ja sitten ne oli sopineet siellä perheessä sillä lailla, että tämä Elin-täti, joka oli se opettaja, niin Elin Ulsson, niin hän niin kuin kustansi kaikki ne minun kulut ja hän osti mulle vaatteet ja kaikki tämmöiset. Kyllä mä olin ihan tyylikäs tyttö, kun mä tulin sieltä pois. Hyvin nätit vaatteet sitten. Joo. No oliko toi Usko jo tullut sitten rintamalta vielä? Ei ollut. Niin, että Hanna oli vastassa sitten, kun tulitte. Joo. Oliko se Helena kanssa sitten silloin? Sitä mä en muista. Helena oli kyllä kotona. Joo, kyllä just. Mutta sitä, että olisiko se ollut niin, sitä et muista. Sillä tavalla. Niin, joo. Mutta kyllä minua kävi sitten oven takana eräskin tyttö kahtomassa ja töllistelemässä. Niin. Mikä ulkomaan elävät nämä on. Niin, ja sä puhut pikkusen niin kuin ruotsin murteilla sitten. No en mä puhunut ollenkaan, kun mä en saanut niin kuin suomen sanaa suusta. Niin. No mitäs Hanna siihen reagoi sitten? Ne vaan naureskeli mua. Joo. Ja sitten mä menin tätin luokse, niin täti oli sanonut sitten, että me ajamaan nuo kanat tuolta, kun on karannut, niin tarhaan takaisin. Niin mä olin vaan levitellyt käsiäni ja se on ottanut mua kädestä kiinni ja sanoi, nyt tyttö mennä ja katsotaan miten se tehdään. Kukas täti se oli? Se oli Tilta-täti. Joo, just joo, kyllä. Et se on. No miten sitten sen jälkeen, kun sä menit ikään kuin toiselle luokalle sitten kouluun sitten Suomessa? Uudestaan ja kävit sen sitten? Sen kävin ja se meni hyvin, mutta sitten ei enää mennytkään. Joo, että sitten oli sitten sen verran vaikutti kuitenkin se. Se vaikutti sen verran ja kun mä kaipasin sinne takaisin, siellä oli niin kiva ja opetus oli niin sellaista ihan toisenlaista. No, ja Suomessa oli tietysti vähän erilaista sitten, kun tulit takaisin. Kaikin puolin ja puutteellista. No olitko yhteydessä sitten heihin myöhemmin? Olen monta vuotta olin yhteydessä. Tämä Elintäti piti yhteyttä, mutta ne on kuollut. Nyt en ole enää ollut. Joo, niin just joo. Elintäti piti yhteyttä. Kyllä. Kun hän eli. Ja sitten mä olinkin siellä jo ihan yhden kesän. Olin ihan viettämässä kokonaisen kesän heidän kanssaan myöhemmin. Et siinä oli 12 vuotta väliä, kun mä olin sitten uudestaan. No se on kuitenkin tuommoiselle 7-8-vuotiaalle, niin se on sellainen kokemus, että ja sullakin nyt on kuitenkin säilynyt hyvin myönteisenä se kokemus, niin sillä on aika paljon merkitystä ollut sitten elämään kaiken kaikkiaan.
Se on tietysti semmoisia, joilla on toisenlaista kokemusta, mutta mitä mä oon seurannut tilannetta, niin on hyvin paljon sellaisia, jotka niin kuin on, muistelee erittäin hyvällä sitä Joo, kyllä minä aikaa. muistelen. Että se oli hyvä. Ainoa, mikä minua aina kangersi siellä, niin oli semmoisia pieniä asioita, niin kun tämä Ulle sairasti, niin elintäti tuli ja äiti osti makkaroita ja elintäti tuli ja toi kirsikoita. Mutta kun minä sairastin ja kun mä olin ihan hatki nakkimakkaroille, niin ei mulle ostettu nakkimakkaroita. Niin, mä just olin joo. kuumeessa. No, mä voisin kysyä oikeastaan sitä, niin muistatko sitä sitten, kun Usko isäs tuli sitten sieltä rintamalta pois, niin sitä tilannetta millään tavalla? Se on jäänyt aivan, että niin, muista, just joo. Mutta sitten taas vähän myöhemmin muistan niitä joo, tilanteita, kyllä, mutta sitä en muista. Just joo, että se on että siinäkin on tietysti varmaan yksi semmoinen monessa perheessä muissakin sopeutumisen paikka ollut kaiken kaikkiaan. Joo. Niin sen on varmaan niin kuin siirtänyt pois sitten, kun me kahdestaan oltiin aina ja kun oli hälytyksetkin, niin yölläkin piti nousta ylös ja sinne. Eihän me mihinkään muualle menty, mutta kun sinne kujille kivistöllekin, niin niille kujille seisomaan ja katselemaan, että mitä tapahtuu. Jyväskylässä oli teollisuutta paljon ja sitten oli vielä asema ja rautatie ja niin poispäin, niin kovasti yrittivät pommittaa sitä. Silloin ennen kuin mä Ruotsiin läksin, niin silloin pommitettiin sitä yritettiin tätä kiväärittehdasta Tourulassa pommittaa, niin se menikin niin, että se osui peilitehtaaseen. Just joo. Ja siihen tuohimutkaankin puunut pommit. Siihen johonkin siinä tässä mikä on se Mosseliike se koneella siinä, niin että siihen muistaakseni putosi pommi. Niin mikä iso maatila siinä oli? Sillan kulmalla oli se peilitehdas ja sitten toisella puolella oli semmoinen tiilirakennus joku. Joo. Ja se meni se tiilirakennus, se meni aika hajalla. Just joo, kyllä, että se on joo. No niin, no sä kerkesit myöskin sen sodan kauhunkin kokea sit sillä tavalla. Sillä tavalla, mutta ei niin kauan. Kyllä semmoinen asia jäi siitä, että kun aina ambulanssikin, vielä kun mä työssäkin olin ja mä hoidin noita potilaita, mitä mulla oli, niin aina sanon, että älkää huuattako torvia, mä saatoin sanoa ambulanssipojille. Niin just joo. Että se teki pahaa, mutta ei se enää vaikuttanut. Joo. No mites noin sukulaisten kesken silloin, niin tietysti Oravisaaressakin oli sukulaisia ja muuta, niin oliko siinä semmoista yhteishenkeä, että vähän autettiin toisia? No sillä tavalla oli, että sieltä aina kyllä jotakin toivot. Niin just joo. Ja niin kuin mä kerran läksin yhtenä sunnuntaina, kun teki kauheasti mieli lettuja. Niin just joo. Ja ei ollut maitoa. Just. Vehnäjauhoja oltiin saatu jostain, mutta maitoa ei ollut, eikä niitä tehdä. Niin minä otin ison potkurin, meillä on hirveä iso potkuri ja mä sillä sen 25 kilometriä niin, suurin piirtein, joo. Mä olin semmoinen 10-vuotias. No mihinkäs taloon menit sitten? Mä menin Harjulaan. Just minä joo. sain 3 litraa maitoa sieltä ja taisin saada jotain muuta. Oliko siellä se Kalle Se oli Oskari Eno. Oskari Eno. Joo, ja Miina täti. Just joo. Ja Miina täti oli tämmöinen hyvin hengellinen ihminen, josta vieläkin huokuu, kun miettii sitä, niin se semmoinen säteili, semmoinen rauha ja semmoinen ystävällisyys. Oliko siellä siihen aikaan, jo niin kuin kokoonnuttiin näihin seuroihin ja tätä perinne siltä ajalta? Sitä mä en kiinni, mutta se oli tärkeää ainakin, että siellä istuttiin. Ei siellä niin seuroja ilmeisesti ollut, mutta istuttiin kuuntelemassa, kun oli radio. Joo. Jumalan palvelus, silloin oltiin hiljaa. Se on niin pitkälle, että esimerkiksi siskooni Marju vieläkin tekee sen joka sunnuntai. Joo. Että hän ei osaa oikein sunnuntaiksi katsoa sitä, jos ei ole sillä tavalla. Niin. Joo. Että se meillä oli myös sama juttu aina. Mä muistelin, että mä oon käynyt siinä Harjulassa. Joo, Harjulassa siellä, joo. Kun Hannu asuu siinä puutarhalla, siinä Oravisaaren, siinä kaupan vastapäätä, kun oli se 2-kerroksinen talo, niin silloinhan mä aika paljon pyörittiin, niin me oltiin muutamia öitäkin niissä taloissa, mutta en mäkään enää muista niin tarkkaan mitkä. Niin joo. Mites Kepanen, olitko sä lapsena Oravisaaressa paljon sukulaista? Mä olin aika paljon siellä matkassa varsinkin, jos se mutkan matkaksi, niin sanoo matkan mutkaksi, kun Tilta-tädin luona. Niin. Mä olin aika paljon siellä. Entäs Anttilassa? Anttilassa vähemmän tuli oltua. Sitten Harjulassa jonkun verran. Niin, aina joskus, mutta sekin oli hyvin aika vähän oli, mutta Anttila oli se.
matka oli, eli tämä Tiltatettu Joo. oli Oliko se. Pajurinne silloin vielä? Oli, ja Joo. siellä oli sitten vähän isompana, niin olin aika Joo. paljon lasten kanssa ja apuna siinä. Joo, ja sitten siinä oli se Knuuttila sitten. Niin, leppaluudella lakasin lattioita. Niin, just joo. Tällainen niin minäkin olen lapsuuttani siellä viettänyt ja mun mielestä ne oli tosi upeita kyllä Joo, sitten. Että joo. hirveän vapaitahan se tietysti oli, että Hanna mummo ei jalkansa kanssa perään päässyt sillä lailla menemään aina. Ja Hella oli niin mainio, kun se on kyllä, kun se innostui oikein. Kerrankin kun me mentiin marjaan, me marssittiin, meitä lapsia oli perässä ja silloin tämmöinen puuvilamekko päällä sitten ja jotakin siinä laulettiin ja se sen laulun tahti 1, 2 vetäisi kokonaan se vammeen pois, siellä ei ollut mitään muuta alla. Niin, just joo. Se oli sun serkkus. Niin. Oliko se niin kuin matkan? Ei se ollut Juusolassa. Eli Juusolassa. Joo. äitis kanssa kaverissa aika paljon. Joo, kyllä just joo. Ja oikein iloinen ihminen. Oikein iloinen. Joo. Just. Ja sitten teissä on samaa näköäkin aika paljon justiinsa. Niin. Että sen muista ja se on jäänyt hirveän hyvin, hän on jotenkin